Ja näin ensimmäinen lauko ja Yosiaki Kikuchi onnistuu. Nuutti Tykkylänä ja Pikkari onnistuu maalin teossa. Kapteeni Pyri Piirainen torjuu tämän laukauksen. Vaihdosta kentälle ja rankkari sisään. Ja maalivahti ja joukkueen kapteeni naulaa pallon maaliin. Narit Sarkkinen onnistuu maalin teossa. Victor Mateos iskee naulan arkkuun ja hyvä yleisö. Tämä tarkoittaa sitä, että näiden rangaistuspotkukilpailujen jälkeen Kippo pelaa ykkösliigakarsinnan finaalissa.